Miltä se nyt tuntuu? No pikkasen vajavaiselta nää turvajat. Tää on kyllä... Hirmu löysä. Tää on vähän himovarma voisin liuskata. Joo. Kohta lähettiin. Ja palatte kameran kiinni paremmin. Ei pelota. Noniin, hyvä. Ilkkaa vähän. Vähän saattaa pelottaa. Aika korkeallehan tää nostaa kyllä. Wow. Ota näistä räppiä. Ja vaan kiinni hyvin. Nytkin meinasin mennä pitkäksi vappujarrutus. Joo. Tähän. Tultiinko me nyt takaisin? Joo. Voi voi. Tää oli kyllä tosi hyvä, mutta aika lyhyt voisi sanoa, että olisi voinut mennä melkein toisen kierroksen. Toivottavasti tää menisi vielä. Eihän tää mene. Ja näin saavumme. Äkky pysäs. Hyvä oli kyllä.